Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa norjalainen 9 Oscar-ehdokkuutta saanut Affektionsvärde, tai jotenkin, eli Sentimental Value. Oscar-gaala lähenee taas ja haluan jälleen innoissani nähdä mahdollisimman monta ehdokas elokuvaa, ja Sentimental Value oli tullut digitaalisesti myyntiin, joten päätin innoissani, että nyt katsotaan se heti. Ostan tämän leffan itselle ja katsotaan, että millainen tämä paljon pöhinää osaksi saanut elokuva onkaan. Ja ennen kaikkea, koska tässä on Stellan Skarsgård ja hänen roolisuoritus kiinnosti todella paljon, sillä hän sai tästä uransa ensimmäisen Oscar-ehdokkuuden. Mutta millainen leffa tämä olikaan, miten Skarsgård suoriutui roolistaan, entä muut näyttelijät, onko kaikki Oscar-ehdokkuudet ansaittu, niin näihin lähdetään hakemaan vastauksia arvostelusta. Mutta totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se totta kai auttaa myös kanavaa. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkevät videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videoon ja voit näyttää, että olet kanavan tukija. Ja totta kai se siis auttaa myös kanavaa, eli kiitos kaikille kanavan jäsenille. Jos haluat ostaa kulttileffoja kulttileffakaupasta, käyt ostoksilla, käytät koodia Leffahullu15 yhteen ja isolla kirjoitettuna saat 15% alennusta. Eli kannattaa käydä katsoa, mitä kaikkea kulttikamaa sieltä löytyy, ja niitä sitten arvostellaan taas kanavalla. Nyt arvostelun parin, eli Sentimental Value. Elokuva voitti siis Cannesin elokuvajuhlien Grand Prix-palkinnon, ja se on ollut tosi hyvin menestynyt muissakin palkintogaaloissa. Ja se on siis ehdolla 9 kategoriassa tulevassa Oscar-gaalassa. Paras kansainvälinen elokuva, paras ohjaus Joachim Trier, naispääosa Renate Reinsve, miessivuosa Stellan Skarsgård, naissivuosa Elle Fanning, naissivuosa Inga Insdotter Lilleas, alkuperäiskäsikirjoitus ja leikkauksesta myöskin. Mä en muista, koska viimeksi mä olisin katsonut norjalaista elokuvaa, mutta koska Skarsgård sai niin paljon kiitosta roolistaan ja sen uransa ensimmäisen Oscar-ehdokkuuden, niin mulla oli aivan pakko nähdä tää. Mä kiinnostuin heti, ja mä huomasin, että oli tullut myyntiin digitaalisesti, niin oli pakko oikein ostaa tää itselle. Fyysisenä tää oli tulossa vasta kuukauden päästä tai jotain. Mä ajattelin, että otetaan nyt ennen Oscar-gaalaa sentään tämän katsominen. Tämä leffa on hyvin semmoinen peruspohjoismaalainen, on sellaista pohjoismaalaista melankoliaa, ja tästä jotenkin vaan näkee kauas, että tämä ei ole jenkkileffa, vaan nimenomaan Pohjoismaissa kuvattua elokuvaa. Elokuvan tarina tämä kertoo siskoksista Nora ja Agnes, jotka tapaa jälleen heidän etääntyneen ohjaaja-isänsä Gustavin, kun näiden tyttöjen äiti kuolee. Gustav yrittää herättää omaa ohjaaja-uransa henkiin tekemällä hyvin tällaisen henkilökohtaisen elokuvan, jossa sitten on asioita hänen menneisyydestä ja suvun traumoista. Gustav haluaisi päärooliin oman tyttärensä Noran, josta on tullut näyttelijä vuosien aikana, ja jolle hän on kirjoittanutkin tämän roolin, mutta Nora vaan ei halua olla missään tekemisissä isänsä kanssa ja vähiten tehdä elokuvaa tämän kanssa. Mukaan kuvioihin astuu sitten Hollywood-tähti Rachel Kemp, jolle Gustav sitten tarjoaa roolia ja jonka avulla hän sitten saisi mahdollisesti rahoitusta tehdä tämän unelmaprojektinsa. Tämä elokuva kertoo paitsi tästä, niin myös perheen huonoista väleistä, miten isä hylkäsi lapsensa ja jotka eivät sitten antaneet isälle tätä anteeksi. Miten toisesta tytöstä tuli näyttelijä, hänellä on aina lavalla jonkunnäköinen kaamea lavakammo tai suorastaan ahdistaa näytteleminen, liittyykö isä siihen, traumat ja mitä kaikkea. Tämä elokuva on todella koskettava kertomus perheestä ja vaikeista perhesuhteista, samalla anteeksiannosta ja onko se mitenkään mahdollista.
Kuten sanoin, niin tämä elokuva on tämmöinen haikea, melankolinen norjalaisleffa, jossa toki on mukana myös huumoria, suruja, hiton hyviä roolisuorituksia, joista hetken päästä lisää. Sen lisäksi tämä on semmoinen showbiz-draama, eli elokuva elokuvan teosta. Ja mä vaan rakastan sellaisia leffoja, mutta tämä on vielä norjalainen elokuva, joten tämä kaikki on pikkusen erilaista verrattuna perus Hollywood-leffaan. Vaikka tämä Gustav onkin niin kuin maailmanluokan ohjaaja ja hän suunnittelee tekevänsä tästä leffasta myös englanninkielisen leffan, koska mukaan tulee myös Hollywood-tähti. Tämä elokuva etenee ehkä paikoitellen pikkusen hitaasti ja se saattaa tuntua siltä, että se on pikkusen turhan laahaava, joten se ei välttämättä ehkä ole kaikkien makuun. Aika monta näistä tämän vuoden Oscar-ehdokkaista on melko nopeatempoisia ison budjetin Hollywood-leffoja, niin jotenkin tämä pienimuotoinen, rauhallinen norjalaisleffa erottuu kyllä todella hyvin joukosta, eikä mitenkään siis huonosti, vaikka se ehkä paikoitellen oli myös omasta mielestä pikkuisen liian rauhallinen ja eteni hieman turhan rauhallisesti. No puhutaan sitten näyttelijöistä. Pääosissa nähdään Renate Reinsve, joka näyttelee tätä Noraa. Reinsve vetää todella hyvän roolin ja pääsee näyttelemään paljon tunteita ja toimii tosi hyvin roolissa. Inga Insdotter Lilleäs on taas Agnes, eli se toinen sisko, joka on se tasapainoisempi, fiksumpi sisko siinä mielessä, tukee aina tätä toista siskoaan, jolla on vaikeaa. Ibsdotter Lilleas tekee myös todella vahvan roolisuorituksen. Elle Fanning taas näyttelee tätä Hollywood-tähteä Rachelia, joka fanittaa tätä Gustavia ja joka sitten tarvitsee ehkä uralleen tällaista vakavampaa roolia. Ja Fanning toimii varsin hyvin sivuroolissaan ja hänen kautta me opitaan tuntemaan tätä Gustavia ehkä paremmin ja ymmärtämään häntä. Jotenkin se amerikkalainen Elle Fanning, Hollywood-näyttelijä, niin hän on jonkunlainen niin kuin outo lintu tämmöisessä norjalaisessa leffassa, joka kuitenkin sopii täydellisesti tähän rooliinsa Racheliksi, koska hahmonakin tämä Rachel on ulkopuolinen, kun hän saapuu Norjaan ja kaikki muut puhuu norjaa ja hän sitten taas englantia, se tekee sitä hyvin erilaisen ja sopii mainiosti tähän rooliin. Stellan Skarsgård, joka näyttelee tätä Gustav Borgia, tätä elokuvaohjaajaa, joka on vieraantunut tyttäristään ja janoaa sitten uralleen uutta nostesta. Skarsgård on todella mahtava roolissaan, no kuten hän tietty aina on, mutta tästä kyllä ymmärtää, että minkä takia hän on ehdolla Oscar-pystin saajaksi ja minkä takia hän voitti Golden Globe-palkinnon myös tästä roolistaan. Ja no just kaikki itse asiassa äsken mainitsemani näyttelijät hän sai myös Oscar-ehdokkuuden rooleistaan, kuten mä aiemmin myös mainitsin. Tämän elokuvan on siis ohjannut Joachim Trier, joka on myös kirjoittanut sen yhdessä Eskil Vogtin kanssa. Ja kuten mä aiemmin sanoin ehkä, niin tämä on pikkusen hidastempoinen, rauhallisesti etenevä leffa, mutta loppua kohden mä vaan aloin pitämään tästä elokuvasta vielä enemmän ja se nähdään, miten hyvin tämä toimii kokonaisuutena. Sen lisäksi tässä on todella mahtavat roolisuoritukset. Tässä on hienoa lavastusta ja todella hyvä ja toimiva ohjaus, toimiva käsikirjoitus, hienoa kuvausta, mikä takaa sen, että kyllä tämä on todella toimiva leffa ja saattaa myös menestyä hyvin Oscareissa. Ja tämä koko Borgien perhesuhteet ja miten vaikeita ne onkaan, ne on tehty todella hyvin. Kiitos juuri sen toimivan käsikirjoituksen ja mahtavien roolisuorituksen. Silti tämä ei ehkä ollut ihan niin hyvä leffa, mitä mä odotin kaiken se hehkutuksen ja pöhinän jälkeen, vaikka tämä siis hyvä olikin silti. Ja mä toivon, että Stellan Skarsgård saa tästä uransa ensimmäisen Oscar-palkinnon. Herra on kuitenkin näytellyt jo yli 50 vuotta, niin nyt jos koska olisi aika sen Oscar-pystiin. Mä siis tykkäsin kaiken kaikkiaan tästä leffasta.
oikeastaan mä sanoisin, että kaikki nuo Oscar-ehdokkuudetkin on kyllä ihan ansaittuja. No leikkaus, ehkä pikkusen hidastempoinen, että olisi voinut vähän napsasta sieltä täältä pois, mutta muuten kyllä mä pidin tästä. Mä antaisin arvosanaksi tämän semmoisen 8/10, eli tämä ei ihan niin hyvin ehkä toimi. Mä tiedän, johtuuko se siitä, että mä en ole ihan mikään hirveä niin kuin norjalaisten tai ruotsalaisten, tanskalaisten leffojen fani, niin onko se jotenkin se, mikä hieman vieraannuttaa itseään, se semmoinen rauhallinen tapa kertoa tarinaa tai jotenkin, onko se joku, mikä itselle vähän tökkii, vai onko tämä muuten vaan vähän semmoinen turhan melankolinen, turhan rauhallinen. Mutta silti mä siis suosittelen ehdottomasti, ja jos kiinnostaa Oscar-ehdokkaas leffa, niin ehdottomasti suosittelen tämän ja katsomaan. Ja siis ihan vaan pelkästään Skarsgårdin roolisuorituksen takia kannattaa tämä katsoa. Laita kommentteja. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä? Mitä sä luulet? Miten tämä tulee pärjäämään Oscar-kaalassa? Tuleeko pystejä kuinka paljon ja mistä kategoriasta voitto mahdollisesti tulee? Mikä on sun mielestä Stellan Skarsgårdin paras roolisuoritus tai leffa? Tai mitä sä itse tykkäät pohjoismaisista elokuvista ja onko erityisesti joku hyvä norjalainen elokuva, josta tykkäät tosi paljon? Pistä kommentteihin, koska mä en ole ihan hirveän monta norjalaista elokuvaa katsellut, niin pistä joku hyvä suositus, niin katsotaan, jos jossain vaiheessa ehtisin katsastamaan jotain. Laita Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!